Oliko se just se, missä tota, siinä on sitä free solo, ei free solo, kun tota, Deep Water solo meni. Siinä oli just se. Jep. Joo, kyllä. Joo, mua on tosi paljon kiehtonut se, että pääsis duunaamaan. Tai ehdottomasti se pitää vielä päästä kokemaan jossain 7A-projektivideo sieltä. Kyllä, Punkaharjulta. Jep. Ja mä en tiedä... Punkaharju. Sovitaan. Sovitaan, että se on Punkaharju. Mä en tota... Joo, en oo varmaan ite nähnyt sit mitään muuta kuin sen tota, just sen Nallen video. Joo. No, mä oon kattonut Koposen kiipeämän jonkun. Ja mun mielestä Andykin kiipesi jonkun. Joo. Mut ne on niitä samoja reittejä niitä. Jep. Joo, Hassi, lähteekö sit kampus? Joo, kyllä mä voisin kokeilla. Ja mä tuun alas, jos se tuntuu vielä vähän liian vaikealta. Sit tokalta tai kolmannella nyrkillä yrittää ylös. Kuulostaa suunnitelmat. Come on. Se oli vahvaa. Melkein paremmin ottanut kuin viime kerralla. Tosi kova. Sitten toinen käsi edellä. Vasen käsi. Tää on se, minkä mä unohdin viimeksi. Itse asiassa mä yritin Paavol näyttää. Come on. Joo joo. Kovaa. No niin, mitä sä oot tekemässä? Vähän vaiha tyyli, eli nyt yhden yli suoraan tuonne seuraavaan, sitten mätsi siihen ja siitä vielä toinen käsi edellä, sama skippi. Kova. Tuonne. Let's go. On se vahva. Nice. Vähän oli tiukempi. Tosi kova. Vasen käsi edellä. Just näin. Come on. Hyvä. Come on, mene. Ui. Oli se, kyllä se oli vaikeampi. Puoli erot. Oli kyllä. Vasemmalla kerralla oli sikapuolella vaikeampi catchaa toi. Tosi vahvan näköis silti. Thanks. No niin, tervetuloa uuden videon pariin. Tällä kertaa K2:lla liiditreeni. Lauri kiipeää meikäläisen lisäksi tässä videossa. Tämän päivän video on vähän pidempi. Toivottavasti kiipeilyn katsominen maistuu. Oli vähän hankala editoida näitä köysireittejä silleen, että ihan joka movie ei niinku leikkaisi pois. Miltä tuntuis Lauri lämpäreitti? Ihan hyvältä. Kyllä se ehkä eka kerta, tää oli vasta toinen kerta, kun mä kiipeäsin. Ehkä eka kerta oli vähän rankkaa. Odotetaan vielä Artun kommentteja samasta. Mä kiipeän tosi hyvältä vetää. Noniin. Se alkuun kiivettiin tämmönen vähän iisempi kuusaa. Taitaa olla kuusaa plussa tonne ylös asti ja pitkälti ton jyrkkyyden takia tulee sit toi vaikeustaso. Hyviä otteitahan tää on niinku koko matkalla, mut oikein hyvää tommosta hänkkikiipeilyä vähän helpommin tasolla. No oliko se lämmittelyreitti vai ei? Kyllä se lämpärehti. Hyvältä tuntuu kyllä. Nahka vähän huonommin. Vahvoi poikii. Jyrkemmähänkin vasemmasta laidasta löytyy tämmönen musta 6B mies siinä toppiin asti. Siinä on väliankkuri tämmönen 6A plussa. Siinä on aika kiva, saa pikkasen vaikeampaa movia kuin mitä tuossa oranssissa viereisessä, että joutuu enemmän jaloille pelailemaan ja hakee ne asennot. Tää on aika makea kohta, tää slopperivääntö tässä keskellä. Jatkotyreitin suola löytyy siitä.
Ja mä otin kakkoslämppäreitiksi tämmösen keltaisen kuusseen. Ja tarkoitus siis oli tietty, että se on vähän vaikeampi lämppäri. Eli silleen, että joutuu oikeasti kiipeä sitten jo topissa. Tässä on ensimmäinen ankkuri 6B. Tämä on tämmöistä tasasta ihan hyvillä otteilla kiipeämistä tämä hänkki. Kunhan käyttää hyvin jalkoja ja vähän huukkaileekin välillä, niin tuossa on hyvin painoa pois sit käsiltä. Tämä loppu on aika kiva siitä, että tässä on tosi herkkä tämä kohta, missä on noin nappijalat, koska niissä ei ole ihan semmoista kauhean isoa inkattia, että ne on vähän semmoiset slouppaavat ne jalat, niin yllättävän paljon tulee käsille painoa, vaikka tuo profiili vähän loivenee tuonne ylös mentäessä. Oli kova. Miltä tuntus? No, hyvältä. Se oli toka kerta, kun mä kiipesin sen. Niin ehkä inahduksen helpommalta, mutta kyllä se niinku toppi asti saa tehdä hommia. Joo. Se oli se tarkoituskin, että niinku vaikea lämppäreitti. Kyllä. Et ei pääse ilmaiseksi ja pakko kiipeä lujaa, niin ajo asiansa kyllä. Näytti, että lopussa taisteltiin, mutta näytti kyllä siinä vähän kyynärpäät jo nousee. Ekalla kerralla oli ihan tuossa yhdessä klipissä, niin 90 asteen kulmassa. Nyt oli vähän mun huomioon, että oli kyynärpäät alempana. Jee. Hieno suoritus. Thanks. Sitten vaan seuraavaan. Jep. Lauri hyppäsi sitten seuraavana oranssin 6B plussan kimppuun. Tässä huomaa, että tuossa on aika tommonen tyhjä osuus tuossa keskellä seinää. Siinä on tosi pitkät välit ja yllättävän huonot jopa otteet. Tuo on vähän vaikea lukea ja reitin tekijäkin taisi sanoa, että tämä on tämmöinen nihkeä 6B plussa, että pitää hyvin paikkansa. Vaikka onsaittileveli olisikin niin kuin gradeilleen tossa, niin saattaa silti olla, että tuossa lukuvirheen takia sitten tuleekin tippuminen. Kerro oranssista reilistä. Vaikea lukunen. Mä luin ihan väärin pari kohtaa. Siinä oli se eka jalan nosto, olisi pitänyt niinku. Sitten jos lonkat lämpimämpänä, niin siinä varmaan nousee paremmin. Mutta se oli paljon parempi tehdä niin, että ei mätsänyt käsiä, vaan veti sen suoraan siihen niin kuin käden yläpuolelle. Se oli aika yllättävä se tippuminen kuitenkin. Mä ajattelin, että... Joo, mutta se oli vähän semmonen half-assed veto. Mä en vetänyt täysin. Mä olin tavallaan... Harmitti se, ettei keksinyt siihen järkevää vetaa. Ja sitten ei oikein santanut täpöyritystä. Mut sit lopussa oli toinen vaikea. Siinä olisi pitänyt tajuta kääntää se vasen käsi mantteliksi ja sitten mennä yli näin. Jep. Mä luin sen jotenkin niin, että se olisi ollut gasta. Niin. Mä luulen itse, että mä tein molemmat semmoitti, että mä en keksinyt sitä oikeet vetaa. Mut sit mä vaan vedin kovaa molemmin kerran. Joo, niin sit pystyy vetämään. Jep. Pystyy varmasti vetämään. Just tokasta olisi varmaan, niin kuin, tai tuolla ihan ylhää, niin siitä olisi varmaan just yltänyt. Jep. Mut sit se on aika semmonen. Mut mä arvostan tuota mentaliteettia, että yrittää löytää nimenomaan sen oikein ja mikä tuntuu hienolta ja hyvältä. Joo, välillä on. Kova.
Tässä olikin sitten vielä tämä hyvä keltainen reitti jäljellä, mikä on tuolta K2 Openeista asti ollut. Tosi kiva slope-kiipeily, aika tuommoista tietyllä tavalla voimakasta menoa toi koko hänkin mitta. Ja sitten sit loppuun vaihtuu vielä semmoinen herkistely. Kyllä. Tosi hieno reitti. No, se on niin maukas, se on niin atleettinen toi alku. No, ja sit se muuttuu semmoseks niinku, että yhtäkkiä pitäisikin saada polvet suuhun. Joo. Parannusta siis? Ei tullu. Mä oon siis saman klippiin mä oon kosahtanut. No itseasiassa varmaan aika sama movie jäi viime kerralla. Että tavallaan mä oon päässyt jalkojen päälle siihen boksin päälle. Mut sitten kun pitäis liikkua siitä, niin sitten ei pääse. Mut siinä oli, mä muistan, että sä klippasit se silleen, että nojaa tavallaan näin ja sit klippaa nopeasti. Mä oon innostunut tämmöisestä vihreästä reitistä nyt, että oikea kestävyys, kamppailu vähän niinku tohon ensimmäiselle ankkurille. Tää on tällaista tasasta kiipeilyä, kuitenkin suht vaikeita moveja vähän niinku koko matkalta. Pari vähän parempaa otetta, mutta tietyllä tavalla levot ja kaikki, niin pitää löytää jalkojen kautta, että on niinku hyvä huukki tai drop knee tai vastaava vartalon kääntö. Saanut itse ton ekan osuuden niinku hyvin kiivettyä pari kolmeenkin kertaa. Ja mä nyt alkanut työstää sit sitä, että sais sit kiivettyä toppiin asti tän.
Miltä tuntuu? Tää reitti tuntui kyllä hyvältä tota, tähän asti. Et mä huomasin kyllä, että mä tossa alussa vähän tuhlasin vasenta kättä, mutta ei se sit haitannut hirveästi. Tässä on eka ankkuri, siinä napakka loppu vielä. Vähän niinku kiipeäminen alkaa tästä. Mä lähdin niin kuin ekaa kertaa, pääsin kokeilemaan nyt tätä reitin yläosaa. Huomasin, että lähestulkoon kaikki noista krimpeistä on aika huonoja. Että miltä tuntui toinen veto? No en tiedä. Toi kulmaylitys on edelleen ihan yhtä vaikea. Jotenkin se, kun alhaalta tulee, niin se jalan nosto, niin pitäisi saada jotenkin tilaa tuohon kropan väliin. Jep. Se ei enää millään niin kuin mennä. Jep. Sä hait sen niin lopulta sieltä aika pitkältä vasemmalta, ja sit sä hait vähän niin kuin staattisesti tehtyä sen. Joo. Sen bumpin. Joo, ei se pumppi mulle ollut vaikea missään vaiheessa, vaan sit se jalan nosto. Joo. Et mä saan tilaa sille jalalle, se on niin korkealla. Niin se jälkimmäinen siitä. Joo. Kyllä. En tiedä. Hyvä duuni. Thanks. Kiitos katsomisesta. Toivon mukaan videot on ollut mielenkiintoisia. Kommentoikaa myös vähän, että onko tämmönen useamman reitin video ihan jees, vai että olisiko kivempi nähdä esimerkiksi yksi reitti vähän tarkemmin, vai että onko hyvä, että on vähän vaihtelua ja videot on tällä erilaisia, että osassa enemmän, osassa vähemmän reittejä. Ensi videossa todennäköisesti boulderia taas, ja nähdään silloin.